Tervehdys. Mun nimeni on Antti Mentula. Toimin johtavana arkkitehtina täällä Helsingin asemakaavoituspalvelussa. Ja kerron teille nyt lyhyesti Pukinmäenrannan asemakaavan muutoksesta, josta on nyt luonnosaineistoa nähtävillä tässä marras-joulukuussa. Tämä asemakaavan suunnittelualue sijoittuu tänne Pukinmäen länsiosaan tässä keltaisella rajattuna. Ja niin kuin kuvasta näkyy, se on suurimmalta osin rakentamatonta pelto- ja metsäaluetta. Tämän alueen pohjoisosassa on Helsingin kaupungin asuntojen eli Hekan kerrostalotontti pysäköinteineen. Tässä keskellä sijaitsee nykyisin KA Veiste joulukoristetehdas, sen pienteollisuuskiinteistöt. Ja eteläosassa on pikaruokaravintola sekä polttoaineen jakeluasema. Sen lisäksi tällä alueella on sitten muun muassa viljelyspalstoja, minigolf-alueen matonpesupaikka ja pieni uimaranta. Tästä hankkeesta on ollut nähtävillä tuossa vajaa vuosi sitten osallistumisarviointisuunnitelma tuossa tammi-helmikuussa. Ja se on tällainen asiakirja, jossa kerrotaan lyhyesti tämän asemakaavan laatimisen tavoitteista yleisellä tasolla, siitä, miten tämä kaavoitus etenee, ja sitten siitä, että missä vaiheessa tähän kaavoitukseen voi vaikuttaa. Ja silloin, kun tämä osallistumis- ja arviointisuunnitelma, eli OAS, oli nähtävillä, niin siinä vaiheessa ei ollut vielä varsinaisia suunnitelmia sen liitteenä. Tämän suunnittelun taustalla meillä on sitten tuolla Helsingin kaupunginvaltuustossa hyväksytty yleiskaava. Ja tässä punaisella on rajattuna tämä asemakaavan muutoksen alue. Ja tässä yleiskaavassa tänne alueelle on nostettu sekä asuntovaltaista rakentamisaluetta että sitten myös viheriä virkistysaluetta tuossa Vantaanjoen varrella. Tällä alueella on sitten myöskin olemassa olevia asemakaavoja useita voimassa vuosilta 1968-2015. Sitten sen lisäksi tuolla kaupunkiympäristölautakunnassa on reilu vuosi sitten hyväksytty suunnitteluperiaatteet tälle alueelle ja laajemminkin Pukinmäen alueelle. Ja siinä tänne suunnittelualueelle, jota nyt tässä asemakaavassa tutkitaan, niin sinne on osoitettu tällainen yleiskaavaa ja sen tavoitteita toteuttava Pukinmäen rannan kerrostalovaltainen asuinalue, jolla tavoitteellinen tehokkuus on ollut 1-2 välillä. Korttelitehokkuudesta, kun puhutaan. Ja sitten lisäksi tämän alueen eteläosaan oli osoitettu toimitilaa ja liikerakentamista. Ja näitä tosiaan nyt tämä asemakaava, jota nyt ollaan laatimassa, niin pyrkii sitten tutkimaan eteenpäin. Tässä lyhyesti vielä tämän osallistumis- ja arviointisuunnitelman tavoitteet, joita siihen oli kirjattu. Eli täällä tosiaan Pukinmäen kaaren varrelle suunnitellaan uutta asuinrakentamista. Tavoitteena on samalla se, että tämän alueen metsäiset kukkulat on tavoitteena säilyttää nykyisen kaltaisesti virkistyskäytössä. Tänne alueen eteläosaan, niin kuin tuossa äsken totesin, niin tutkitaan liike- ja toimitilojen sijoittamista. Sen lisäksi tämän nykyisen ja uuden asuinalueen välisiä kulkuyhteyksiä kehitetään. Tämä oli merkitty 3 mahdollista paikkaa, jossa niitä tutkitaan. Sen lisäksi täällä oli 2 uutta kävelyn ja pyöräilyn siltaa, mahdollisia paikkoja, näin suurinpiirteisesti osoitettuna. Ja sitten myöskin mainittuna, että luodaan edellytykset pyöräilybaanan toteuttamiselle. Ja täällä kehä 1 vieressä tutkitaan liikennejärjestelyjä ja myöskin melusuojauksen parantamista. Ja täällä sitten taustalla on alueen suunnitteluun vaikuttavia muita tärkeitä reunaehtoja, muun muassa se, että rakentaminen tulee sopeuttaa tällä alueella olevaa valtakunnallisesti arvokkaaseen kulttuurimaisemaan, joka tuossa Vantaanjoen länsipuolella on ja itäpuolella on sitten myös maakunnallisesti arvokasta maisemaa. Vantaanjoessa on natura-arvoja, jotka tulee säilyttää. Lisäksi sitten tutkitaan muun muassa liikenteen osalta uusia yksisuuntaisia pyöräilyreittejä Pukinmäen kaaren varteen
tutkitaan, kuinka voitaisiin mahdollistaa bussiyhteyksiä tänne alueelle, jota siellä ei tällä hetkellä vielä ole. Ja sitten tavoitteena, että kaavoitetaan tällä alueella tarvittavat palvelut ja pyritään lisäksi tekemään sitten mahdollisimman ilmastoviisaasti. Tästä osallistumis- ja arviointisuunnitelmasta saatu asukaspalaute niin koski useita asioita ja ehkä niin kuin suurimpina siellä oli tämän avoimen maiseman arvot, eli nämä peltoalueet, joita täällä on, ja sen osalta maisema-arvot ja sitten myös luontoarvot. Metsien osalta myös puolustettiin niitä ja niiden virkistys- ja luontoarvoja. Ja sitten yleisesti luontoarvoja muun muassa tämän Vantaanjoen Naturan osalta tuotiin esille. Kanta otettiin paljon myös tähän mahdollisen rakentamisen sijoittumiseen, mihin eri paikkoihin sitä voitaisiin sijoittaa, minne sitä ei voitaisiin sijoittaa ja minkä korkusta sen olisi hyvä olla. Rakentamisen toimintoihin otettiin kantaa esimerkiksi, että onko liike- ja toimitila rakentamista tarpeen rakentaa alueen osana. Liikenteeseen liittyen oli sitten pyöräilybaana ja raidejokeri paljon esillä. Ja, no, pyöräilybaanaa sekä kannatettiin että vastustettiin, ja ehkä pyöräilybaanan suurimmat huolet liittyi siihen, että kuinka se jatkuessaan linjataan Vantaanjoen länsipuolella. Raidejokeriin myös otettiin kantaa ja todettiin, että siinä samat haasteet siellä Vantaanjoen länsipuolella, ja toivottiin, että tämä kaava ei sitä mahdollista enempää. Sitten nämä uudet sillat, joita 2 kappaletta kävely- ja pyöräilyn siltoja oli tavoitteissa, niin niiden osalta niitä sekä kannatettiin että vastustettiin, ja ehkä jossain määrin se pohjoisempi silta sai aavistuksen enemmän kannatusta. Sitten autoliikenteen osalta otettiin kantaa siihen, että missä niiden reittejä olisi hyvä kulkea, etenkin, että onko Pukinmäen kaarelta sitten Pukinmäen keskustan suuntaan, eli itään, uusia reittejä tarpeen avata ja montako. Sitten myöskin näihin alueen palveluihin otettiin kantaa, eli puolustettiin voimakkaasti matonpesupaikkaa, siellä alueella olevia viljelypalstoja, tätä minigolfkenttää ja sitten myös tätä veisteenmäkeä, joka on talvisin sitten suosittu pulkkamäki. Ja sitten myös siinä nostettiin muun muassa muina asioina sitten muutamia osallisia, joita toivottiin lisättämään tämän osallistumis- ja arviointisuunnitelman osalliset kohtaan. Mutta joo, eli nyt meillä on luonnosvaihtoehtoja laadittu, ja niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin niitä on 3 kappaletta. On vaihtoehto 1, 2 ja 3. Ja ehkä huomioitavaa on se, että nämä on hyvin erilaisia ja tarkoituksella hyvin erilaisia. Ja miksi nämä on erilaisia ja miksi laaditaan ylipäänsä vaihtoehtoja, niin meillä on tavoitteena, että näitä erilaisia vaihtoehtoja, niiden ominaisuuksia tutkimalla ja niitä vaikutuksia selvittämällä, niin pyritään etsimään tähän paikkaan mahdollisimman hyvin sopiva ratkaisu, joka sitten huomioi tasapainoisesti tämän alueen suunnittelulle asetetut tavoitteet, muun muassa mitä yleiskaava ja nämä suunnitteluperiaatteet ja sitten muun muassa Helsingin viher- ja virkistysverkoston kehittämissuunnitelma, eli Vistra, on tänne asettanut, sekä sitten se, että mitä reunaehtoja tämän alueen suunnitteluun liittyy, muun muassa tämän maiseman, luonnon ja rakennettavuuden osalta, ja sitten toisaalta, että kuinka me voidaan huomioida tästä saatava palaute, joka sitten tulee sekä asukkailta, viranomaisilta että sitten muilta toimijoilta. Ja ehkä myös huomioitava on se, että mikään näistä nyt laaditusta 3 vaihtoehdosta ei tule suoraan sellaisenaan olemaan tämän asemakaavaehdotuksen pohjana. Eli sitten seuraavassa vaiheessa, kun tehdään se varsinainen asemakaavaehdotus, niin se ratkaisu muodostetaan laadittujen selvitysten ja sitten tämän saadun palautteen pohjalta näiden eri vaihtoehtojen toimivimpia ominaisuuksia yhdistämällä ja huomioiden sitten nämä tavoitteet, jotka on taustalla. Eli tosiaan mikään näistä ei tule olemaan sellaisena jatkossa se toteutettava suunnitelma, vaan me tutkitaan, mitkä asiat toimii, mitkä asiat ei toimi, ja sitten yritetään muodostamaan sellainen ratkaisu, joka mahdollisimman tasapainoisesti sitten huomioi nämä erilaiset asiat, joita tähän suunnitteluun liittyy.
Ja nämä vaihtoehtojen aineistot, niin jokaisesta vaihtoehdosta on laadittu tietyt kuvat ja tekstit. Eli meillä on tällaiset maankäyttökaaviot. Tämä ei ole vielä asemakaavakartta, vaan tällainen hieman yleispiirteisempi kuva, jossa osoitetaan, että missä on rakentamista ja missä ei ole rakentamista. Ja sitä hieman avaamaan, niin on laadittu tällaiset havainnekuvat. Eli kuva, jossa sitten näille rakentamisalueille on osoitettu, että kuinka siellä voisi olla rakennuksia ja tarkemmin, että minkä korkuisia nämä rakennukset voisi olla ja tosiaan missä ne tarkemmin voisi sijaita. Ja sitten muun muassa liikenteen järjestelyt ja erilaiset virkistysalueiden järjestelyt näkyy tuossa havainnekuvassa vähän tarkemmalla tasolla. Sitten on laadittu tällaisia ilmakuvasovituksia, jossa on hyödynnetty Helsingin kaupunkimallia, tällaista 3D-mallia, johon sitten näitä suunnitelmia on sovitettu. Ja näitä on laadittu niin, että jokaisesta vaihtoehdosta on 4 eri ilmansuunnasta kuvia. Ja niin kuin tästäkin nyt jo näkyy, että tämä kuva, mikä nyt tähän tuli, niin hahmot rakennuksilla on vielä tällaisia valkoisia. Ja siinä mielessä me ei olla vielä niin pitkällä, että oltaisiin otettu kantaa vaikka nyt rakennusten julkisivumateriaaleihin tai muihin. Mutta tästä saa jonkunlaisen kuvan, että kuinka rakentaminen tänne voisi eri vaihtoehdoissa sijoittua. Ja sitten, jotta saisi hieman tarkemman kuvan siitä, että minkälaista ympäristöä ollaan luomassa eri vaihtoehdossa, niin on laadittu joitakin maantason näkymiä tältä alueelta. Ja niin kuin tässä näkyy, niin vielä ei olla vaiheessa, että meillä olisi tarkkoja suunnitelmia, joita voisi fotorealistisesti kuvata, vaan enempi pyritään hahmottamaan, että mikä se tunnelma alueella voisi olla ja mikä se mittakaava siellä on. Niin tällaisia käsin piirrettyjä, mutta sinänsä mittakaavaan mallin päälle tehtyjä kuvia on joitakin. Tämän lisäksi meillä on sitten aineisto liittyen muutamia alueleikkauksia. Näkyy vähän, että kuinka rakentaminen istuu sitten siihen olemassa olevaan maastoon. Jokaisesta vaihtoehdosta on laadittu tällaista sitä sisältöä kuvaavaa tekstiä tällaisen kuvausdokumentin osana. Sitten näitä eri vaihtoehtoja, niiden ominaisuuksia on vertailtu yhdessä asiakirjassa. Ja sitten on laadittu tällainen vuorovaikutusraportti, johon on siis koostettu tämän osallistumis- ja arviointisuunnitelmavaiheen saatu palaute ja sitten niihin kirjoitetut vastineet. Ja sitten myös joitakin jo valmistuneita selvityksiä on tässä mukana. Ja selvityksiä on tuossa tosiaan tulossa sitten lisää seuraavassa vaiheessa, kun tätä asemakaavaehdotusta laaditaan. Mutta nyt tässä seuraavaksi ihan lyhyesti käyn vain läpi nämä 3 vaihtoehtoa ja minkälaisia ne oikeastaan ovat. Ja tässä kuvituksena on nyt yksi näistä ilmakuvista, joka on tässä oheen laadittu. Eli vaihtoehdossa 1. Perusidea on se, että minimoidaan rakentamista Pukinmäen kaaren länsipuolella niin, että pääosin ollaan sen kaaren itäpuolella, ihan aavistus pohjoisessa 1 korttelin verran ja sitten etelässä ollaan muutaman korttelin verran tuolla länsipuolella. Ja tässä versiossa Pukinmäen kaari säilyy paikallaan. Tässä versiossa ja itse asiassa kaikissa muissakin, niin näihin olemassa oleviin metsiin ei rakenneta. Rakentaminen, kun maa-ala on tiivis, tässä ei olla menty pidemmälle, niin on kerrostalovaltaista ja melko tehokasta, paikotellon korkeaakin. Ja tällaisena rakentamisalueena tämä muodostaa tällaisen yhtenäisen vyöhykkeen etelästä pohjoiseen. Tämän aluesiluetti, eli miltä se näyttää kauempaa katsottuna, niin on polveileva. Eli siellä on matalampia rakennusosia ja sitten korkeampia, niin kuin tässä ilmakuvassa näkyy. Tässä vaihtoehdossa etelässä on liike- ja toimitilaa. Virkistyspalveluja on keskitetty alueen pohjoisosaan, josta löytyy viljelyspalstat koko lailla nykyisillä paikoillaan. Joitakin palstoja on siinä siirretty, mutta kokonaismäärä säilyy ennallaan. Pohjoisesta löytyy sitten myös minigolfkenttä, joka on sinne siirretty viljelyspalstojen kupeeseen, sekä nykyisellä paikallaan matonpesupaikka, uimaranta, beach volley-kenttä ja muut siellä olevat palvelut. Ja vaihtoehdosta, niin tämä on ainut, jossa on vain 1 kävelyn ja pyöräilyn silta, ja se on sijoitettu tänne alueen ihan pohjoislaitaan. Ja vaihtoehdosta tämä on myös sellainen, jossa on toisiksi eniten uutta rakennusoikeutta näihin 2 muuhun verrattuna.
Tässä hieman maantason näkymä, eli sanotaan tämän vaihtoehtona tehokas, ja tässä just eteläosaan syntyy tällainen jonkunlainen keskus, jossa on asumista ja myös näitä sitten liike- ja toimitilapalveluita. No sitten vaihtoehto 2 rakentamista on tässä sitten vaihtoehto 1 verraten ulotettu laajemmalle länteen. Ja samalla on tehty sellainen käännös, että Pukinmäen kaarta on tässä alueen keskiosassa siirretty itään. Ja silloin syntyy tilanne, että Pukinmäen kaari itse asiassa on lähes koko matkalla täällä rakentamisen takana, mikä jossain määrin sitten rauhoittaa tätä virkistysaluetta täällä joen puolella. Tässä ei tosiaan myöskään rakenneta metsäalueelle, ja rakentaminen on ehkä hieman väljempää, että ei tule ihan yhtä korkealle kuin ykkösvaihtoehdossa. Toisaalta sitten ollaan hieman laajemmalla maa-alalla. Ja tässä versiossa meillä ei ole alusta loppuun yhtenäistä rakennusrintamaa, vaan täällä on muutamat katkot täällä alueen kukkuloiden kohdalla. Ja siluettina tämä on hieman tasaisempi, ja rakennuksia on pyritty sitten madaltaen porrastamaan tänne maiseman suuntaan, avoimen maiseman puolella ja sitten toisaalta näiden metsäalueiden suuntaan. Tässä versiossa ei ole sitten myöskään erikseen lainkaan liike- ja toimitilaa lukuun ottamatta sitten pientä määrää kivijalkaliiketilaa ja muutamia päivittäistavarakauppoja, joita näissä kaikissa vaihtoehdoissa on 2-3 vaihtoehdosta riippuen. Virkistyspalvelut edellisen version tapaan myöskin täällä pohjoisessa keskitettynä osin hieman etelämpänä, eli ulottuu tänne alueen keskiosaan saakka sitten muun muassa tämä minigolf-alue. Tässä versiossa on 2 kävely- ja pyöräilyn siltaa, ja tämä on myös sitten vaihtoehdoista sellainen, jossa on eniten uutta rakennusoikeutta. Ja tässä näkyy sitten tällainen luonnos siitä, minkälaista voisi olla tässä Vantaanjoen puolella, eli tavallaan avoin peltomaisema, niittymaisema liittyisi suoraan sitten virkistystoimintoineen tähän rakentamiseen, ja Pukinmäen kaari jää sinne taakse. Sitten vielä 3 vaihtoehto, ja tämän ehkä erityispiirteinä on se, että tässä on tutkittu sitten laajemmin myös pientä rakentamisen mittakaavaa. Ja rakentamista on nykyisen Pukinmäen kaaren linjan länsipuolella, ja tässä on tehty myöskin Pukinmäen kaaren siirto, mutta tällä kertaa länteen. Ja tässä versiossa ei tosiaan myöskään metsiä rakenneta, ja rakentaminen on sekoittain pieniä kerrostaloja. Ja tässä sitten on myös edellistä vaihtoehtoa leveämmät aukenemat täällä näiden metsästen kukkuloiden kohdalla. Ja toki sitten myös tämä matalampi rakenne tässä antaa enemmän tilaa sitten näille kukkuloille ja tässä kaukomaisemassa. Ja sitä kautta tämän alueen siluetti on keskiosan osalta. Ja pyritään myöskin sitten porrastamaan tämän avoimen maiseman puolella, että korkeampi rakentaminen sijoittuu tuonne ikään kuin pidemmälle idän suuntaan. Tässä versiossa on jälleen liike- ja toimitilaa täällä eteläosassa. Virkistyspalvelut jälleen kerran täällä pohjoisessa, ja tämä on versiosta sellainen, jossa muun muassa viljelypalstoja on mahdollista lisätä jonkun verran tähän vaikkapa nyt ensimmäiseen versioon verrattuna. Ja tässä on myös 2 kävelyn ja pyöräilyn siltaa, ja rakennusoikeudeltaan tässä on vähiten uutta. Ja tässä on hieman kuvitusta siitä, että mitä tällainen pienempi mittakaavainen rakentaminen voisi alueella sitten toteutussaan olla. Ja ehkä tähän sitten vielä ennen lopetusta, niin hieman tästä aineiston tarkkuudesta, eli ollaan vielä luonnosvaiheessa ja monet asiat, niin kuin noista vaihtoehdosta näkyy, niin elää vielä. Ja muun muassa sitten rakennusten osalta ei olla vielä tarkasti otettu kantaa siihen, mikä niiden väritys on, mikä niiden aukotus on, missä ne ylipäänsä tarkalleen sijaitsevat, miten korkeita ne on. Ja sanotaan visualisoiva aineistokin, niin on laadittu sitä varten, että saadaan kuitenkin jonkunlainen kuva siitä, että mitä tämä mahdollisesti voisi olla sitten tämä alue sitten toteutuessa näissä eri vaihtoehdoissa. No kaavoitus, kuinka tästä
pisteestä sitten etenee, niin nyt tämän luonnosvaiheen jälkeen, jossa tällä hetkellä ollaan tässä marraskuussa 2023, niin valmistellaan sitten seuraavaksi asemakaavaehdotus nähtäville. Ja se on nähtävillä tuossa loppuvuodesta 2024, eli noin vuoden päästä. Ja sen jälkeen kaava menee sitten tänne kaupunkiympäristölautakuntaan keväällä 2025, ja sitä kautta sitten aikaisintaan kaupunginvaltuustossa oltaisiin hyväksymiskäsittelyssä tuossa vuoden 2025 puolen välin jälkeen. Ja tosiaan suunnitteluvaihe on vielä varhainen, ja tulevat varmasti suunnitelmat muokkautumaan paljon. Ja palautetta tosiaan voi nyt antaa tästä luonnosaineistosta ja sitten myös tästä laadittavasta ehdotuksesta, joka sitten on vuoden päässä taas nähtävillä. Ja tästä luonnosaineistosta voi jättää mielipiteitä, ja niitä voi jättää tällaisia ikään kuin virallisia kirjallisia mielipiteitä kirjaamoon. Täällä voi jättää joko sähköpostiosoitteeseen tai sitten perinteisesti postitse. Tai sitten on myös, jos vapaammin kommentoida suunnitelmia, niin meillä on tässä samaan aikaan, kun aineisto on nähtävillä, niin meillä on auki tällainen kerro kantasi -verkkokysely. Eli siellä voi myös kommentoida sitten tai jättää palautetta suunnitelmasta. Mutta tällaiset viralliset palautteet, joihin sitten myös vastine laaditaan, niin ne tuonne kirjaamon suuntaan kannattaa lähettää. Myös sitten suoraan meille suunnittelijoille voi esittää mielipiteitä, ja sitten voidaan sopia etukäteen tapaamisaikaa. Ja suunnitteluun liittyvää aineistoa päivitetään jatkossa sitten myös taas tuonne Helsingin karttapalveluun kartta.hel.fi/suunnitelmat. Ja viimeisellä dialla tässä merkattuna meillä on tulossa asukastilaisuus tämän hankkeen tiimoilta. Jos tämän esityksen jälkeen jää vielä kysymyksiä tai pohdittavaa, niin se järjestetään keskiviikkona 29. päivä marraskuuta 17:30–18:30. Ja paikkana on Helsingin kristillinen koulu osoitteessa Pieksupolku 5, eli tässä ihan alueen pohjoisosan kupeessa. Ja siellä on tavoitteena, että pidetään alkuun lyhyt esitys, hyvin samantyyppinen, mikä tässä esittelyvideossa on. Ja sitten sen jälkeen meillä on siellä useita suunnittelijoita paikalla, arkkitehtejä, maisemasuunnittelijoita ja liikennesuunnittelijoilta, jolta voi kysyä sitten, jos on mielessä pohdintoja. Ja meitä on sen verran paljon siellä, että pyritään sitä kautta sitten vastaamaan mahdollisimman moneen kysymykseen. Mutta tällainen tilaisuus tulossa, ja nähdään siellä. Ja jos ei muuten, niin palautetta voitte jättää sinne kirjaamoon tai sitten käydä siellä kerro kantasi -kyselyssä laittamassa. Mutta kiitoksia mun puolestani, ja palaamme asialle.